No niin, hyvää huomenta. Kello tuli 10 ja on meidän keväisen keskusvaraamo-webinaarin aika. Vielä tulee vähän porukkaa, niin katsotaas. Tosiaan meillähän näitä webinaareja nyt on ollut tässä useampana keväänä jo. Koronan jälkeen tuli tämmöinen perinne ja ollaan jaettu nämä nyt kahteen osaan, että eilen meillä oli matkatoimistovebinaari ja nyt tänään sitten keskitytään keskusvaraamo-aiheisiin. Ja tosiaan meillä on tunnin aika tähän webinaariin varattu ja aiheita on yksi. Keskitytään nyt noihin Inres-lisäpalveluihin ja miten ne saadaan tuonne kanaviin. Eli kanavissa puhutaan nyt sitten niistä myyntikanavista, eli Booking.com, Airbnb ja vähän nettimökkiäkin käsitellään tuossa. Meidän päästä on mikrofonit on laitettu sallituiksi, että jos on kysymyksiä, saa esittää tässä esityksen webinaarin edetessä. Meitä on sen verran vähän, että ei varmaankaan mitään kaaosta pääse syntymään. Tai sitten kysymyksiä, kommentteja voi heittää tuonne Teamsin keskustelutosioon kanssa, niin sieltä koetetaan bongata niitä tässä webinaarin edetessä. Webinaarit tallennetaan ja tallenne jaetaan sitten kaikille osallistujille ja se tulee tuonne meidän nettisivujen extranetti-osioon sitten kanssa nähtäville. Mutta pidemmittä puheitta tervetuloa ja mennään suoraan asiaan. Ja agendana tosiaan Inres-lisäpalvelut kanaviin, Booking.com, Airbnb ja nettimökki. Ja käydään sitä lisäpalveluongelmaa vähän läpi ja sitten meidän ratkaisua siihen. Ja se käydään tuosta slideina läpi ja sen jälkeen mennään ihan käytännön demoon. Eli avataan vähän Inressiä, katsotaan miltä ne lisäpalvelut siellä näyttää ja miltä ne näyttää sitten kanavassa. Ja sitten vielä lopuksi tietysti kysymykset ja keskustelut, jos esityksestä jotain sellaisia tulee. Eli lisäpalveluongelmahan nyt sitten on varmaan kaikille tuttu enemmän tai vähemmän ja johtaa siitä, että lisäpalveluita ei voi perinteisesti lähettää noihin kanaviin omina tuotteinaan. Eli esim. Booking.comissa siellä ei ole tämmöistä käsitettä kuin lisäpalvelu, jota voitaisiin meiltä nyt sitten rajapinnan kautta sinne lähettää ja näitä tietoja päivittää ja pitää yllä. Airbnbissä on ihan sama asia. Mutta sitten se käytännön ongelmahan tulee siitä, että Suomessa perinteisesti majoitukset ei aina sisällä sitä loppusiivousta tai liinavaatteita, niin kaikki varaavat eivät sitten ymmärrä sitä, että nämä pitäisi itse hoitaa tai erikseen tilata. Ja ulkomaalaiset varsinkin on tässä varmasti se ongelmallinen ryhmä ollut. Ja sitten ehkä haluttaisiin myydä muitakin alueen tai sen tietyn kohteen lisäpalveluita, jos siihen kohteella on vaikka Porealla siellä takaterassilla, niin kyllä se olisi varmasti mukavaa, että se siihen sitten kuuluu, jos sitä on vaikka Booking.comissakin mainittu, että semmoinen olisi. No, mutta meillähän on tähän sitten ratkaisu tehty. Eli Winressissä voidaan lisäpalvelut liittää kanaviin meneviin majoituksiin. Eli meillä se tapahtuu linkityksillä ja tässä tapauksessa sitten lisäpalveluiden hinnat, ne lisätään aina siihen majoitushintaan, joka lähetetään sinne kanavaan. Eli jos Inressissä vaikka majoitus on 100 yö, siihen loppusiivous 50, niin kanavassa myydään sitten 150 se majoitus. Ja edelleen näillä kanavilla voi olla sitten omat hinnastot niin sille majoitukselle kuin lisäpalveluillekin.
Majoitusta voi myydä sitten vähän kalliimmalla siellä kanavassa ja sitten voi merkitä niin, että sen siivouksen tai liinavaatteiden hinnatkin sinne kanaviin meneville hinnoille on niin kuin korkeampi. Tämä on kanssa mahdollista. Ja tässä meidän toteutuksessa näiden lisäpalveluiden määrää ei ole mitenkään rajattu. Eli sinne voi pistää sitten liinavaatteet ja loppusiivoukset, aamiaiset, porealtaat, kylpylälippuja, vaikka mitä sinne voi sitten lisätä niihin kanavamajoituksiin. No sitten kun se varaus sieltä kanavasta, vaikka Booking.comista tulee Winressiin, niin meidän päässä puretaan se varaus siihen majoitukseen ja niille linkitetyille kanavalisäpalvelutuotteille. Eli Winressiin tulee sitten samaan tyylin varaus kuin vaikka omasta verkkokaupasta. Eli omana rivinään on se majoitus ja sitten omana tuoterivinään on sitten loppusiivous tai liinavaatteet. Ja kaikista näistä lisäpalveluista lähtee sitten normaalit ilmoitukset tuottajille. Jos siellä on vaikka huoltajana siivauksessa joku, niin sinne lähtee se sähköposti tai tekstari, jos on näin määrätty, tai sitten Sporttumin Travelnettiin lähtee myös huoltajailmoitus, jos tämmöinen rajapintayhteys siellä on olemassa. Ja lisäpalvelut, kun menee omille tuoteriveilleen, niin ne voidaan sitten tilittää normaalisti tuottajille. Ja nämä lisäpalvelut nyt sitten tässä tapauksessa, ne on aina tavallaan pakollisia siellä kanavassa ja ne on sisällytetty siihen hintaan, mikä näkyy siellä Booking.comissa vaikka. Eli siellä ei sitten niin kuin mitään valintoja näiden suhteen voi tehdä. Et se pitää tuoda sitten sen kanavan tavallaan asetuksilla niillä kohteen esittelytiedoissa esiin, että tämä sisältää nyt sitten sen aamiaisen tai liinavaatteet. Ja jossain tapauksessa toi voi olla sitten vähän haastavaa, että esim. Booking.comissa, kun siellä ei nykyään pysty enää kirjoittamaan niin kuin vapaamuotoista esittelyä siitä kohteesta. Sitä itse asiassa kysyin eilen justiin Booking.comilta, että miten tämmöiset asiat voitaisiin tuoda esiin siellä, niin siellä kuulemma löytyy tietystä kohtaa liinavaatteistakin tietoa, että tämä sisältää liinavaatteet. En sitä tähän seuraavaan demoon ehtinyt tai oikeastaan löytänyt sieltä Booking.comin asetuksesta, niitä on aika paljon, mutta kuulemma on mahdollista. Tuettuja kanavia. Tämä meidän lisäpalvelutoteutus toimii Booking.comissa, Airbnbissä. Eli molempiin saadaan sisällytettyä nämä lisäpalvelut. Sitten vilkaistaan vielä nettimökin tapaus. Eli nettimökkihän on nyt sitten uudistunut tuossa justiin vuoden vaihteessa oikeastaan. Ja sinnehän meillä nyt sitten on myös rajapintayhteys ja nettimökissä on tämmöinen, sanotaan alkeellinen lisäpalvelukäsittely. Siellä on maksuja ja palveluita. Ja Winressissä kun merkitsee sitten jonkun lisäpalvelun nettimökki lisäpalveluksi, niin ne menee nettimökkiin ja pakollisina linkitetyt menee nettimökin tämmöisiin maksuihin, jotka on sitten pakollisia siellä nettimökissä. Niitä on sitten aina se yksi kappale, tulee sen majoituksen päälle. Ja sitten Winressin ei-pakolliset lisäpalvelut, niin ne on nettimökissä palveluita, ja niitä asiakas voi varata nettimökissä sitten sen haluamansa määrän, että sitä ei ole mitenkään rajoitettu yhdestä eteenpäin, tai voi jättää tietysti valitsemattakin. Nettimökissä sitten ei ole mitään niin kuin, tämmöisiä erillisiä rajoitteita tai määrityksiä esimerkiksi päivämäärävälille tai kielivalinnoille tai kapasiteeteille, niin kuin Winressissä on. Nettimökkiin kun pistetään kanssa
vaikka liinavaatteet, niin niitä on sitten ääretön määrä siellä varattavissa. Et se on niin kuin joko tai, ja siellä on vaan niin kuin yksi hinta, mikä sinne menee. Se ei ole mitään hintakausia. Et liinavaatteet tai siivous, se on vuoden ympäri sitten aina sama hinta. Tähän otettiin vielä yksi slaidi nyt sitten linkityksistä, eli monihan varmaan on huomannut ja useilla on tämä toiminto jo osittain ainakin käytössäkin, tuolla linkityksessä oikeaan alakulmaan on ilmestynyt toi kanavavalinta. Eli siellä nyt sitten näkyy niitä kanavia, mitä on itsellä käytössä, ja sieltä voi rastittaa niitä kyseiselle linkitykselle tuotteelle, että mihin kanaviin se on menossa. Näin, mutta sitten ehkä se mielenkiintoisin juttu. Katsotaan ihan käytännössä, miten nämä asetukset on tehty Winressiin tai miten ne tehdään ja miltä se näyttää Booking.comissa, mitä tapahtuu, kun tehdään siellä varaus ja miltä se näyttää sitten Winressissä varausohjelmassa ja tilityslistoilla. Tehdään taas tuosta jakoa. Näin, nyt me ollaan perustiedoissa. Meillä on täällä meidän testikohde nimeltä Lomakylä Comgate. Eli majoituskohde on tämä. Se on nimeltä Mökki 4. Ja vilkastaan täältä meillä on Booking.comille nyt sitten oma hinnasto. Täällä on hyvin selkeä hinnasto. Se on 100 yö läpi vuoden ja aina. Ja tilitysprosentti on 90. Selkeitä lukuja, että meidän on helppo todeta, mistä meidän varaus sitten koostuu. Ja sitten tähän majoituskohteeseen meillä on linkitettynä muutama tuote. Ja vilkaistaan täältä, mitä meillä on. Meillä on BXI, eli siivoustuote, joka meillä on pakotettuna linkitetty, eli se tulee Winressissäkin pakollisena. Mutta se on merkattu täällä oikeassa alarkulmassa Booking.comiin. Eli tämä menee aina Booking.comiin niiden majoitushintojen päälle. Ja se on varauskohtaisesti linkitetty, joka tarkoittaa sitä, että se tulee yhden kerran siihen hintaan mukaan. Ja no, täällä on sitten vielä normaali tuote, että se on yhden kerran sillä varauksella. Sitten meillä on tässä liinavaatteet, EX-Lee. Ja miten tämä eroaa? Tämä on meillä matkustajakohtaisesti linkitetty. Eli silloin tämä tulee Booking.comissa sen henkilömäärän mukaisesti, mitä Booking.comissa nyt sitten ollaan varaamassa. Eli meiltähän lähtee niin kuin joka majoitukselle aina yhdestä henkilöstä ylöspäin aina siihen vuoden lukumäärään asti niitä hintoja Booking.comiin. Ja liinavaatteet tulee nyt sitten kerrottuna aina sillä henkilömäärällä. Ja tämäkin on Booking.comiin merkattu. Sitten meillä on vielä ehkä tämmöisenä bonuksena täällä aamiainen. Tämä on ehkä vähän erikoisempi, uudempi linkitystyyppi, niin kuin Winressissäkin. Tämän tyyppi on päivävelotteinen, eli tämä tulee kerran jokaiselle päivälle. Ja sitten täällä on otettu vielä käyttöön offsetti, joka tarkoittaa sitä, että tavallaan sitä varauspäivää, mille se Winress-varaus tulee tälle nimenomaiselle linkitetylle tuotteelle, siihen lisätään 1 verrattuna siihen pääkohteen päivämääriin. Eli jos meillä varaus
majoitusvaraus alkaa vaikka tänään 16. päivä, niin se ensimmäinen aamiainen tulee 17. päivä. Eli sille ensimmäiselle aamulle. Eli silloin saadaan se tavallaan aamiaislistauskin menemään suoraan oikeille päiville. Aamiainen on myös matkustajakohtaisesti linkitetty ja Booking.comiin laitettu. Eli kaikki on nyt Booking.comiin ja nämä on pakollisia tosiaan Booking.comissa, kun ne on sinne merkitty. Sitten käydään vilkaisee vielä näiden lisäpalvelutuotteiden hintoja. Täällä meillä on siivouskohde, siellä tuote ja täälläkin on oma Booking.com-hinnasto nyt sitten. Selkeä hinnasto myös, täällä on 50 siivouksen hinta ja tilitysprosentti on myös 90. Jos vilkaistaan myös tuo liinavaatteet, täällä on samalla rakenteella hinnat 20 kappale on aamiainen. Ja tuohon sitten kerrotaan sille henkilömäärälle. Ja niin, liinavaatteissa oltiin, niin henkilömäärä kerrotaan kyllä. Mutta aamiainen oli sitten vielä omanaan. Ja tänne on laitettu nyt sitten 11 € aamiainen. Ja täällä on tilitysprosenttina 80. Näin, se varmasti oli tuttua monelle. Sitten oikeastaan pompataan sinne Booking.comiin tekemään varausta tälle. Tuosta mennään nettiin. Ja tämä alkuvaihe on vähän erilainen. Käytetään Booking.comin tämmöistä testijärjestelmää. Ja valitaan täältä päivämäärä, otetaan huomiselle ja 2 yötä. Ja täältä me saadaan sitten vaihtoehtoja. Täällä näkyy useampi meidän testikohde, mutta ensimmäinen tässä, ensimmäiset 3 mitä näkyy, niin ne on suoraan meidän äskeistä kohdetta. Ja tämä Max-sarake tässä kertoo, että kuinka monelle henkilölle ollaan varausta tekemästä. Eli tässä on nyt 2 henkilöä ja se 2 yötä, niin hinnaksi on saatu sitten 334 €. Sehän koostuu sillä tavalla, että siinä on nyt sitten sitä itse majoitusta se 200 €. Sitten siivous oli 50, eli 250. Sitten oli liinavaatteet oli 20 kappale, eli 40 lisää, eli 290. Ja sitten oli vielä 11 € aamiaiset per henkilö per yö, eli yhteensä 44 €, jolloin päästään sitten 334 €. Kuulostaa hyvältä ja otetaan täältä yksi kappale semmoista. Näin saadaan tänne yhteenvetoa. Näytetään meidän testitiedoilla. Ja tämähän Booking.com osaa hyvin, että siellä hallintapaneelissa pystyy kohteelle merkitä, että aamiainen sisältyy hintaan, niin se tulee selkeästi esiin kyllä siellä. Mennään muuten noilla vakiovarastiedoilla.
Se muistaa, että olen testannut tätä kenties ennenkin. Laitetaan Booking.comin testikortin numero sinne. Ja tehdään varaus. Booking.comin varaus on tehty. Ja nythän sitten Booking.comin varauksethan meillä noudetaan siinä minuutin välein. Hetken menee, että se siirtyy Winressiin. Yleensä se varsin nopeasti sinne tulee. Siirrytään me sitten katsomaan Winressin päätyä. Näin. Täällä oli varausohjelma jo valmiina auki. Katsotaanpas, josko se olisi jo tullut. Eli tämän päivän varaushan se on. No sieltä löytyy vain aamuinen testi. Hetken pitää vielä olla. Noin, nyt meillä on jo 2 varausta. Meidän äsken tekemä varaus on tämä päivän toinen varaus. Mennään varauserittelyyn katsomaan, miltä se näyttää. Eli täällä meillä on ensimmäisenä 7 majoitus. Sille tuli se 200 €. Siivous 50. Liinavaatteet 2 kappaletta, 20 kappale. Ja sitten aamiaiset 2 rivillä, eli ne tulee niin kuin omille riveille nämä päivävelotteiset tuotteet. Ja molempina päivinä on 2 kappaletta, 11 € kappale. Ja majoitushan alkoi niin kuin huomenna 17. päivä, niin se ensimmäinen aamu sitten on 18. päivä aamu, milloin se on ensimmäinen aamiainen on varattu. Eli se näyttää hyvältä. Ja sitten, jos mennään tilitysraportteja vilkaisemaan, miltä se siellä näyttää. Ei mennä ajoa tekemään, vaan otetaan tilitettävät. Ja meillä pitäisi olla muuten tilitykset kunnossa, niin voidaan ottaa kaikille kohteille ja vaikka 19. päivä ajetaan, niin me saadaan sitten vain tämän uuden varauksen tilitystiedot. Näin. Täällä meidän demoyrittäjä. Sinne on nyt tämän päivän varaus juuri tehty mökki 4. Ja siinä on se 200 € oli se netto ja tilitysprosenttihan oli 90, niin meillä on 180 tilitys. Nämä on nyt 0 verolla selkeyden vuoksi laitettu. Ja sitten meillä on seuraavalla sivulla meillä on ravintolayritys, joka hoitaa meidän aamiaiset. Niin täällä on nyt sitten siltä äsken tehdyltä varaukselta 2 aamiaistuoteriviä, 18. 19. päivä. Ja 22 € päivähän se oli. Ja siellä oli se 80% tilitysprosentti, niin sen mukainen tilitys sitten menee
yrittäjälle. Ja sitten meillä on siivousyritys, joka hoitaa meidän liinavaatteet ja siivouksen. Ja tänne tulee sitten kyseisestä varauksesta nämä tuoterivit ihan normaalisti. Ja 40 liinavaatteet, siellä on 90% tilityksenä, niin saadaan se 36 tilitystä. Eli tällä tavalla saa Booking.comin, Airbnbihin lisäpalvelut sisällytettyä noihin varauksiin. Ja varauksista tulee sitten niin kuin Windressiin ihan tavallaan täydellinen varaus omine tuoteriveineen. Ja tosiaan tähän esimerkkiin oli otettu nyt siivousta, liinavaatetta, aamiaista. Jos mökissä on se poreallas, niin se varmaan kantsii miettiä, että laittaako se nyt sitten kanaviin aina mukaan kaikkiin. Pieni lisähintahan siitä sitten tulee sinne, mutta silloin varaajalla on kaikki valmiina. Ja kaikkea muutakin siellä voi olla, että jos alueella on kylpylää, niin kylpylälippujahan sinne voi laittaa tai jotain muuta, jos näin sen haluaa. Näin. Oikeastaan tässä oli nyt tämä demonkin osuus, että sitten seuraavaksi päästään siihen, että minkälaisia asioita, kysymyksiä saanko kysyä? Joo. Paula Kalajoelta kyselee täällä. Pystyisikö noihin Bookingin varauksiin nyt, kun mehän joutaan ne aukomaan, että saataisiin ne varausmaksut siihen erittelyyn, niin pitäisikö ne laittaa kaikkiin niin lisäpalvelutuotteena se toimitusmaksu? Joo, sehän meillä on ongelmana ollut, että me joutaa avaamaan ne. Joo. Ja sitten toiseksi niin meiltä puuttuu kaikki nuo lisäpalvelulinkityksistä ne oikealla alhaalla olevat 2 laatikkoa, niin siellä ei konettimökki, että ne pitäisi päivittää. No niin, sehän saadaan päivitettyä kyllä, kun kanavat teillä on käytössä, niin niiden pitäisi kyllä näkyä siellä. Joo. Ei meillä ole nettimökki näkyy tulevan. Joo, just. No, mutta se on varmasti nopea homma, että saadaan ne sinne näkyviin. Mutta sitten tähän toimitusmaksujuttuun, niin joo, tällä tavallahan ne niin kuin sais, että ne olisi niin kuin, tavallaan oma lisäpalvelunsa. Me ollaan niin kuin mietitty ja se on niin kuin yksi tapa. Se tuo tavallaan ehkä niin kuin lisätyötä siinä niin kuin perustamisessa. No se on kerran, kun sen klikkailee läpi, niin silloinhan ne sinne saa. Mutta meillä on niin kuin suunnitteilla ajatuksissa semmoinen, että saataisiin tämmöinen niin kuin yleinen kanavakohtainen lisäpalvelukin tehtyä. Eli että niin kuin ihan perustietojen parametreissa määritettäisiin, että Booking.comiin laitetaan aina toimitusmaksu 20 €. Se olisi silleen niin kuin käytettävyyden kannalta niin kuin helpompi toteutus. Toki se vaatii meiltä nyt sitten jonkinlaisen koodauksen siihen ja siihen ei ole vielä aikataulua olemassa. Mutta tällä lisäpalvelukäsittelylläkin sen saa niin kuin hoidettua. Joo, kun meillä on justiin se ollut ongelma, että mehän ollaan nyt lisätty Bookingin hintaan se varausmaksu. Ja sitten kun se tulee se Booking-varaus meille, niin me joudutaan aina aukomaan se ja sitten erittelemään sinne majoitus. Vähennetään siitä 20 ja sitten toimitusmaksu lisätään, niin että saadaan se oikea, mikä meille kuuluva juttu on. Aivan, joo. Joo, voitaisiin olla tuossa erikseen yhteydessä vielä ja katsotaan miten se saataisiin teille niin kuin pikaisestikin käyttöön kummalla tavalla. Meneekö se aina sitten tuo, että vain Bookingissakin niin vain pakotettuna voi, niin kuin, että sitä ei pysty sillä, että on ehollisesti? Se aina pakottaa. Se on aina pakotettuna Booking.comiin, siellä ei ole tämmöistä niin kuin valinnaista lisäpalvelukäsittelyä silleen, että rajapinnan kautta pystyttäisiin niitä laittaa sinne. Okay. Että he ovat puhuneet siitä kyllä, mutta ei ole niin kuin minkäänlaista käytännön aikataulutoteutusta ainakaan meillä tiedossa siihen. Hyvä.
Onko mitään muita kysymyksiä? No mä voisin kysyä, jos ei muut kysy, niin Markku Komkatesta. Mä oon myöskin Windows- ja Joiko-käyttäjä ja mulla on oikeasti majoituksia tuolla Booking.comissa, että mä voin olla tässä nyt sitten asiakkaan roolissa. Eli nyt jos mulla on sama hinta siivouspalveluille ja liinavaatteille Windowsissa ja Booking.comissa, niin tarviiko mun silloin perustella erillistä hinnastoa vai meneekö se sillä samalla? Silloin, jos on niin kuin nämä kanavakohtaiset hinnastot otettu käyttöön, niin silloin näillä lisäpalveluillakin ne pitää olla. Vaikka olisi sama hinta? Joo. Selvä. Sitten toinen kysymys liittyy noihin tilitysjuttuihin, että kun siellä nyt, tuossahan sulla oli tilityskaava, tämmöinen peruskaava, jolloin Varamolle ei jäänyt mitään. Se kaikki meni Booking.comille. Mutta onko niin, että nämä tilityskaavat, niin ne koskee myös, että jos mulla on Booking.com tilityskaava olemassa ja sitten mä oon ostanut alihankkijalta siivouksen ja mä tilitän sille, niin mä voin sen samaa tilityskaavaa soveltaa myös lisäpalveluihin. Joo, nimenomaan just näin, että samaa tilityskaavaa, mikä nyt sitten Booking.comille on laitettu niin kuin majoituksille, niin se koskee kaikkia sieltä Booking.comista tulevaa tavaraa. Eli sitä sovelletaan myös näihin lisäpalveluihin. Ja se kaavahan on sitten niin kuin joustava, että joidenkin kanssa sitä on käyty enemmän läpi, että miten se Booking.comin ottama komissio otetaan huomioon niissä niin kuin omistajatilityksissä. Me saadaan tieto sieltä kanavasta, niin kun sieltä tulee tietysti myyntihintaa ja sieltä tulee erikseen tieto siitä Booking.comin ottamasta komissiosta. Että niitähän pystytään sitten jakamaan niin, että joko omistaja maksaa kaiken, Varamo maksaa kaiken, tai sitten voidaan ottaa siihen tasajako tai joku muukin matemaattinen jako. Että niin kun, siinä on hyvin paljon sitten vaihtoehtoja olemassa. Selvä, mulla ei ollut muuta. Joo. Mutta tosiaan tämä toiminto on niinku olemassa ja käytettävissä. Booking.comin Airbnb toimii, nettimökki on se oma toteutuksensa ja kanavissahan meillä sitten on vielä tuo Expediakin olemassa, että sitä on ehkä vähän otettu käyttöön, mutta sen perusversiona saa käyttöön. Siellä ei tämmöistä lisäpalvelutoteutusta vielä ole, mutta muihin se on saatavilla saman tien. Hyvä, mutta jos ei muita kysymyksiä, kommentteja tässä kohtaa tule, niin saa olla yhteydessä sitten tämän jälkeen joko minuun tai sitten suoraan helpdeskiin. Helpdeskin kanssa näitä voi sitten laittaa ensimmäiset käyttöön, jos ei aiemmin ole ollut käytössä. Niin autetaan siinä alkuun. Hyvä, kiitoksia osallistumisesta ja me lähetetään tästä sitten linkit perään, niin pääsee palaamaan aiheeseen, jos joku jäi askarruttamaan. Hyvä, lopetellaan tähän. Kiitoksia. Hei. Heippa.